Minäkin toisin tänne jotain, mitä täältä nyt puuttuu. Puuttuu. Onkohan meillä mitään sellaista? Kyllä on! Hihi. Olemme asuneet tässä kylässä jo kauan. Eikä mitään tapahdu, koska mikään ei muutu. Mutta eikö se muuttua tuossa ole tämän kylän vahvuus? Etkö sinäkin tullut tänne etsimään muutosta? Häh? Niinhän se on. Tahdomme toivottaa uudet ihmiset tervetulleiksi. Se on kuin murtaisi padon, joka estää suovetta virtaamasta. Virtaava vesi pysyy raikkaana. Järvi ilman virtauksia on pelkkä suo. Odotamme innolla muuttoanne tänne, Maibara. Hehe. Mistä tiesit nimeni? Löysinpäs. Älkää arhailko näin kauas. Anteeksi. Pian on aika. Lähdetään. Selvä. Voi vittu. Mitä helvettiä viljaa siellä on. Sieltä pitkästä aikaa! Mion-chan. Tulitko vasta kotiin? Lähdin kohta nautamaan ihmisiä. Ai, kiinteistövälityshommia? Kuinka se muuten sujuu? Kaupunkilaisten kiinnostusta on yllättänyt minut. Uteliaita tuntuu riittävän. Yksi asiakas haluaisi jopa muuttaa tänne pelkän loma-asumisen sijasta. Oho, johan nyt! No, nähdään. Kiinteistövälityksen tutustumismatka. Voinko kysyä erästä asiaa? Miksi laitoit tontteja myyntiin, vaikka inhoatkin ulkopuolisia? Inhoan kyllä ulkopuolisia, erityisesti kaupunkilaisia. Mutta se on välttämätöntä kylän kannalta. Ilmapiirin tuuletusta. Sinähän ystävystyit Ryukyy Renan kanssa, kun he muuttivat tänne. Sanoit, että oli mukava saada samanikäinen kaveri. Odottamattomia ystäviä on hauska saada. Ennen Renasonen tuloa valitit vain, miten tylsää sinulla on koulussa. Muistan sen kuin eilisen. Eli ulkopuolisilla ihmisillä on myönteinen vaikutus, niinkö? Olipa miten kylmä talvi tahansa, ilmanvaihdon pitää olla kunnossa. Ja takasta tulevat myrkkykaasut tukehduttavat kuoliaksi. Ei ole kivaa. Ei yhteen. Kuoliaksi, kun ne tukehtuu. Ulkopuolella tuleva ihminen puhdistaa siis kylän ilmaa. Niinkö? Aivan. Kun puhdasta ilmaa tulee sisälle, se syrjäyttää meidän kaltaisemme haitallisen ilman. Ei. Eikö tule vähän liikaa vaadittu tänne muuttavalta ihmiseltä? Kuka tahansa tänne muuttaakaan. Kyllä muuttuu varmasti. Toivottavasti se reipas nuorukainen. Jonka vastuulle me vanhukset voisimme jättää kylän turvallisin mielin. Olisin iloinen, jos hän aiheuttaisi kunnon myllerryksen minussa. Ymmärrän, isoäiti tykkää nuorista. Mion! Sinä päivänä, kun Hojo Satoshi katosi. Sinä tulit luokseni silloin. Oho. Niinpä taisin tehdä. Se avasi silmäni. Oikeesti. Ihan niinku näin, että Jumala oli siinä. Hän rakastaa minua sittenkin. Olen niin pahoillani ja kadun syntejäni. Mutta olen vain vanha kääpä, joka ajattelee kyllä. Niin olet. Kyllä, niin joo. Niin.